nyt se, miksi me ollaan autossa. Mua ei kiinni. Meillä on vielä 30 minuuttia siihen, että se VR alkaa. No teidän pitää olla siellä 15 minuuttia ennen sitä alkuun. Tästä kun me löydetään parkkipaikka ja niin. Kävellään. Niin me voidaan... B1. Tää on kunnon vlogi. Kunnon vlogi. YouTuben... Mä voi nyt cat. Okei, tää ei enää löysä. Hyvä. Rappu sai kappakko. Mitä? Bro. Älä jää sinne oven väliin. Ei. Kyllä se, mitä pelaa Robloxia. Ne pelaa Robloxia pleikkarilla. Ne pelaa Robloxia. Okei, okay, mä en ikinä halua tulla tänne Einonkaan. En mäkään. Ravintoliin on mä kuvaan edelleen. Eli me mennään Raksin. Okei. Mä en oo kyllä käynyt siellä, mutta joo. Et oo käynyt ikinä Raksissa? Eh. What the fuck? Raksissa on kaikenlaisia pizzoja. Okay. En mä käynyt kuin kerran. You guys are so cute. Hei, meillä on tässä nyt aikaa. Mennään sinne. Kauppeli. Asupaikka kauppeli. Tää on Suomen paras YouTube-vlogi. Mitä? Suomen paras YouTube-vlogi. Mä edelleen kuvaa sitten, että mä tiedä. Että joo. Mä hiiritsee, kun tuolla on kaunis, että Anne ja Elsa saa tuo jutut. Se on kesälomalla. Joo. Tiedän, viskat viisi. Mä en ikinä muista kummaa puolella. En mäkään. Asu paikkaa. Tai sen. Tuota mä ehkä saan sun painajaisen. Muista sen? Joo.
pitäis nytkin olla. Halloween kappa. Kyllä. Kyllä. Olisiko popi klassi? Joo, mutta sanakka sen olla. Joo. Meillä ei ole rahaa, vai onko? Ei oo. Popit. Joo. Rosella on se, haha. Ja mä oon Rose. En mä ikinä. Let's go. The baby. Jumping clown. Jumping clown. Täällä on paljon maskeja. Pukko. Suunnittelija. Mutta ihmiset, kätillä on reppu, joka on se eskari ajoilta. Eikö se olekin hieno? Meillä on 7 minuuttia, joten me voitais nyt mennä. Niin, että joo. Let's go. Musta kaloja. Tekis niin mieli vaan ottaa yhtä sille. Joo. On flamingo, mä en häntä. Mä olen juuri. En jaksa juosta, mä soin makaronilaatikkoa kotona. Mä tykkään. Voi mä kuorilla. Joo. Tämä on jotakin hyvää. Aapo on hyvä laulaa. Joo. Upea. Fair. Fair. Laita mun naamaksi rikki. Tiki. Tiki. Ja sun naama on kissa. Kiki. Ja retro. Ei oo, tää on mun 3. kerta täällä nyt. Hyvä tietää. Tuossa mä oon 2 kertaa ennen käynyt. Käsikesi. Joo, oota. Vaikka YouTube-videoa. Mä kuvaan. Että joo. Okei, gaming. Missä mä oon nyt pelata? Mä vitin olla tässä. Haluatko sä kuvaa? Joo. Elikkä siis multa ja Käti, joltä loppuu peliaika, mutta häneltä ei. En tiedä. Mistä? Super speed! Super speed! Sullakin on minuutti peliaikaa. Pelannut sen. Enemmän kuin teillä kahdella. Silti. Tää, mä hyökkään taas takaa. Mennään kuolla. Mennään. Pam pam. Pakene. Mun on Aapo juoksee. Spider-Man! Mä luulin aikaisemmin, että sä pystyt vaan tänne Spider-Manin liikkumaan. What the frick? Pako. Mistä tulee? Juoksee Aapo. Mikä toi? Pitää kysyä iskältä, jos voitais tulla joku. Silmät mua. Oh my god, oikeesti mun silmät. Joo. Missä iskä? Tossa. Sunkin tukka, se on ihan räjähtänyt jo hikin. Nää kaikkien on. Joo.
Mä en asia lopettunut vielä kuvaa.